Kiitos paljon. Seuraava alkuilta matineamme kappale käsittelee masennusta, koska teillä on aina ollut aurinko sydämessänne, niin kuin tänään aivan konkreettisestikin on, niin tämä ei tietenkään kerro teistä, mutta eikö voi vertaistukena, jotta ymmärtäisitte millaista se voi olla, niin laulamme teille kappaleen, joka nimi on, ja soitamme tietysti myös, sen nimi on Raato raahautuu. Voiko repiä runoutta siitä toivottomuudesta, joka sielua piirittää heti kun olen valveilla? Voiko siivittää säveltä täyttämään sitä tyhjyyttä? Voiko laululla parantaa? Tiedä ei ole yritä, mä kokeinen. Sattumassa nyt söi, potki nurkkaan ja mitä töi. Tiedän, mutta tiedän sen, nytkin moni muu ihminen mietti kaikkensa loppua, vaikka kaikki on alussa, mä muistan sen. Mä toistan sen, ja kun nyt toistan sen, taas huokaisen. Yeah.